Rontti 2 tuntia, eli 3. tunti alkoi meneen, kun se on aina keskimäärin tunti per rämettynyt puu, jota ei ole leikattu. Eli nyt on ilmaa, on kilpalatvoja pois seinää vasten ja kattoa rapivat. Oksa poistettu. Tuossa saattoi mennä noiden jumalattomien kilpalatvojen takia jopa 1/3 rikki, eli karvan verran suosituksen päälle. Enempää ei voi leikata, vaikka tuossakin on turhan rönkkä pitkä, mutta siitä lähti niin paljon noita sivuversoja ja kattoa raapivia pois, että se on jätettävä myöhempään kauteen. Nyt on ainakin valoa puilla ja tässä on helppo leikata nurmikkoa. Talonmies Puutarhapalvelu Tampere kiittää ja rupeaa kokoilemaan kamppeita. Tää oli semmonen 3 tunnin homma normaalisti ja on tämmöistä ränkkyläpuuta, tunti per puu. Ja ei muuta kuin tässä on palasteltu osa ja osa on jätetty nyt tähän tällainen, niin kuin tää kilpalatvakin rämpöttää, mutta muuten mä palastelen tilauksen mukaan, kuten tässäkin, niin tämmöisiä polttopuupalasia. Mä keräilen kamput ja lähdetään. Talonmiespalvelut@gmail.com yhteystietona.